Reaching out for sunbeams, grasping at the light, soaking in the warmth of peace beyond a fight. You have dreamt of walking, slowly taking time. You're in the knots out in this web of mine. I'm a pain I know, tearing things to bits and pieces, but I haven't won until you. On niin kuuma. Haluatko sä kastella tuon kukaan? Joo. Sä voit kipeä tuohon korkeammalle, sä yltät siitä paremmin. Siinä. Tossa. Siinä on niin paljon. Ei oo niin paljon, sä jaksat kyllä. Mä en laittanut ihan täyteen. Noin. Hyvä, nyt kukka saa vettä, se jaksaa kuuman päivän. Ihana. Tosi hienosti. Minä menen lepäämään. Lepää sinä, niin minä haen vettä. Täytyy nostaa kaakko nyt. No. Hienosti kuuletta. Sitten on vielä täällä. Siellä on vielä sun kaksi kukkaa. Ne vielä kastellaan. Täällä oikeesti niin kuin musta tuntuu, että mun hiukset niin kuin liimaantuu mun niskaan ja selkään kiinni. 32 on luvattu, mä en tiedä, meillä ei ole lämpömittari, mä en tiedä paljon täällä nyt on, mutta koladi, mutta on tosi lämmin. Ihan silleen, että tää on ihana, kun tää on varjossa, niin tässä on tosi kiva olla, koska tuossa auringossa tuntuu, ettei jaksaisi edes seistä. Niin tää on ihana tää varjonen leikkimökki. Sen takia me oltiin niin kuin, ajateltiin, että tälle puolelle tekee terassin tätä leikkimökkiä. Tässä on sit varjo, että voi on kivempi leikkiä, varsinkin just näin kuumina kesäpäivinä. Mä en nipiä. Täältä pitää nyppiä kuivat kukat pois. Tää on muuten ihan kivaa tuntaa, mutta tästä tulee aina ihan tosi tahmeet kädet. Pitää käydä pesää aina kädet heti tämän jälkeen. Ei ole kauheasti kuivia, kun mä eilen jo toissapäivänä, kun mä tästä keräsin kuivat, mutta aina niitä jonkun verran. No sit kun ottaa ne pois, niin se tekee vaan lisää kukkia. Mistä vaan uskota? Mistä vaan? Mistä vaan? Noin. Mistä vaan? Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle of this. Onko sulla Venla kukka seppele? No. Onko se hieno? Joo. Joo. Onko Nallekin mukana? Joo. Sä et ihan yltänyt kurkkaa ikkunasta, vaikka oli tuoli. Niin. Entä kukka tästä? Ei yltä. Ei niin yltä. Ensin vois. Täällä on Nanne. No Nanne yltää kurkkaa ikkunasta. Nanne. Oliko kiva käydä iltaunilla? Joo. Niin. Mennäänkö nyt kotiin syömään? Joo. Iltapalaa. Joo. Mennään.
Minä avaan vesipinaa. Sä saat. Otetaanko vähän myös puuroa? Joo. Joo. Laitetaanko ilmassa? Tiheikön väen vuoden ajat. Mielestäni. Sinä voit lukea. Kato, kuka siellä on? Hiiri. Hiiri. Mitä se hiiri tekee? Se nukkuu. Niin, ihan kuin sinullakin on kohta nukkumaan meno aika. Oli tavattoman kaunis aamu. Keväinen auringonpaiste hiipi tiheikön jokaiseen mökkiin ja puissa olevat pienet ikkunat avattiin selkosen selälleen. Kato mitä ihanat ikkunat ja kato mitä kahvipannuja siellä on. Mennä siellä. Tää on mun mielestä ihana kirja tää tiheikön väki. Näissä on ihan ja mulla on tiheikön väen niitä muitakin. Mulla on astioita ja pari muitakin kirjaa. Se on omena, se on vielä raaka. Sitä ei voi vielä syödä. Ne on vielä raakoja. Onko tämäkin raaka? Karviaismarja ei ole. Tai se on raakaa, mutta sitä voi vähän syödä raakanakin. Oho, se putosi. Eikö se ole kirpeetä? Mä söin aina pienenä kans karviaismarjoja raakana. Musta ne oli hyviä. Mä oon tykännyt aina kaikesta kirpeestä. Mähän rakastan raparperia ja just karviaismarjoja raakana. Mä en syö yleensä niitä sit niin paljon kypsenä. On nekin kypsenäkin ihan hyviä, mutta... Ne on kirpeitä. Eikö ne ole semmoista kirpeitä? No mut sä oot tommonen kirpeen sietäjä. Sun mielestä sitruunakaan ei oo niin kirpeä. Että sähän syöt... Mä en syö siis raakaa sitruunaa sille, että se ottaa sen siivun ja imeskelee siitä. Mä täytyykin tykkää sitruunasta. Varsinkin sitruunavedestä. Muista, että siinä pensassa voi olla niitä pieniä piikkejä. Niin voi. Ajatellaan, että on näin valosaa ja koet pitää mennä nukkumaan. Niin. Tuntuuko yhtään siltä, että pitäisi mennä nukkuun? Väsyttääkö sua? Ei. Noin väsyttää aivan. Vain vähän. Noin. Noin. Moi moi. Me tehtiin tämmönen kesänurkkaus tänne pihalle. Tässä voi istuskella ja ottaa päivän. Ja sit kun tää on puun varjossa, niin tässä on vähän varjoakin, ettei oo ihan helteessä. Tää oli itse asiassa niin, että mä vein tonne Venoleikkimökkiin sänkyä. Tätä, mä oisin halunnut tämän puusängyn sinne, että tästä tuli semmonen jatkettava, semmonen levitettävä juttu. Mutta ei mahtunut siitä oviaukosta. Niin sitten mä päätettiin, että tää jääkin ulos, että nyt kun on sadessa ajatte, niin sit mä ehkä alan pikkuhiljaa, kun alkaa tulee niin oikeesti kun on sadepäiviä, niin sitten mä nostan sen sisälle, mut nyt se voi olla ulkona ja yöksi mä otan aina nää peitot ja tyynyt sisälle. Niin mä jätin sit sen vaan sen jatkettavan, mikä tulee tästä jätettiin ulos, niin mä laitoin sen Venlan leikkimökkiin ja mä laitoin, kun sinne oli vaan niinku edessä pari jalkaa, että tuli tähän, että se nojas niinku tähän näin, niin mä laitoin sinne alle muutaman tommosen harkon, niin sit se pysyy siellä pystyssä, niin siellä on nyt kans päiväunisänki siellä leikkimökissä. Joo. Luetaanko itse sato? Luetaanko tää siitä sato? No me ei olla kyllä luettu vielä paljon mitään. Nyt voidaan alkaa lukea. Ootas mihin me jäätiin silloin viimeksi? Taaka vanhalle sitä. Voi. Sä saa taputtaa. Hei, oi silloin omena silmässä. Nyt se tipahti. Moi. Pum. Moi. Minä tässä. Ja minä tässä. Hei. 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 Moi. Hei. Onko nämä ystäviä? On. Niin avitaan. Tiedät kotiin. Sinäkin olet ihan. Iskä. Kutittiko se? Joo. Iskä nyt kotiin. Joo. Onko tämä iskä? Ei. Ai tämä on iskä. Moi isi. Tiedätkö mitä? Nyt meidän pitäisi alkaa mennä nukkua. Sano hyvää yötä ja mennä nukkumaan. Hyvää yötä. Joo. Ei nänne. Mennään etsimään iskä ja pojat. Ei. Niillä on iskä poika päivä. Mennään sanoa niille, että hyvää yötä, hei. Ei nänne. Eikö? Ei. Mä tein just julkaisun tonne Instagramiin eilen. Oliko se eilen? Oli kai. Niin mä kerroin siinä just, että mua vähän stressaa, vaikka kesä on ihanaa aikaa ja mä oon ihan rakastunut kesään. Tonkin. Niin se on tavallaan myös tosi stressaavaa, koska meilläkin on nyt... Oi,
elokuun loppuun asti niin kuin joka viikonlopulla jotain menoja. Tai oli, itse asiassa nyt tuli syyskuun kahdelle ekalle viikonlopullekin tuli menoja, mutta niin kamalaa sanoa, mutta välillä mä kaipaisin takaisin siihen syksyyn ja talven, että tilanne rauhoittuu. Mutta siis oikeasti ne on ihania ihmisiä, ihania tapahtumia, ei siitä, mutta mä aina vaan jotenkin niistä kuormitun, vaikka olisi kuinka kiva ja ihana nähdä, niin sitten kun meilläkin on just niin, kun Dennis tekee niitä sesonkitöitä, niin meillä ei ole perheenä kauheasti muuta vapaata aikaa, kun sitten viikonloput on näitä iltoja, että Dennis on kotona, mutta monesti se tulee 6-7 aikaan kotiin. Kiipen, okei, kiipen. 6-7 aikaan kotiillasta, niin sitten se menee jo nukkumaan siinä 8-9 aikaan, niin siinä ei kauheasti perheaikaan jää. Niin meillä on viikonloput ollut semmosia, että voisi tehdä jotain. Mutta nyt meillä on aika vähän. On niin paljon kaikkia menoja. On niin paljon kaikkia menoja, vaikka niin kuin just mä sanoin äsken, että ne on ihania ihmisiä, ihania juttuja, ihania juhlia, mutta silti se jotenkin aina vähän väsyttää ja mä stressaan niitä. Ja se on hankala olla introvertti. Mä haluaisin oikeasti olla tosi sosiaalinen ja ekstrovertti ja ihmisten kanssa. Mä niin kuin pystyisin siihen, että mä olisin koko ajan läsnä ja olisin energinen, eikä se väsyttäisi mua, mutta mä en osaa. Mutta on silti kuuma, ja mä yritän... Oliko siinä auringonpaisteessa lämmin? Ei kuuma. Aha, kuuma. Niin mä yritän nyt kuitenkin sitten nauttia niistä päivistä silloin, kun on ihan rauhallista. Niin silloin me pidetään aika paljon. Minä olen paras tyttö. Niin olet paras tyttö. Niin mä yritän nauttia sitten niistä. Ja minäkin nautin niistä. Näin sinäkin nautit niistä. Ja mitä mä Nannekin. Ai se Nannekin nauttii. Niistä perheajoista. Joo. Au, au, au. Moi moi, Nanne nyöpaita ihan rutussa. Noin. Näkyy napa. Näkyykin napa. Joo, kasso, patsu. Masu, patsu. Ja mä haluan sanoa kiitos kaikille uusille tilaajille. Minä sanoa kiitos. Ai sinäkin haluat sanoa kiitos. Kiitos. Niin kiitos. Moi rakas. Ai kiitos äiti. Niin. Kiitos. Kiitos. Tuntuu ihanalta. Kiitos, kiitos. Kiitos paksukainen. Taas kiitos paksukainen. Voi sun kassas. Kuules. Neiti hyvä. Olisiko kiva nukkua tässä? Joo. Nukun jo. Nukutko? Älä syö makuuteen sitä, älä laita suuhun, ettei se vaan mene kurkkuun jumiin. En mene. No voi se istumaan syömässä, sitten ei mene kurkkuun jumiin. Mitenkin. Mä voin se makaa. Mut meidän pakko mennä nyt nukkuun, meillä alkoi olla jo väsynyt. Ei mennä. Mulla on ihanaa, että te olette täällä näin. Ja... Kiva nähdä, että täällä näin. Niin. I don't wanna be in love if it